Teollinen vallankumous alkoi Englannista ja käynnistyi 1700-luvun jälkipuoliskolla. 1800-luku oli nopean teollisuuden ja teknologian kehityksen aikaa ja tuotantomäärät kasvoivat huimasti. Mutta varsinainen massatuotanto käynnistyi vasta 1800-luvun lopulla ja se luo pohjan, jonka varaan alkaa rakentua nykyisen kaltainen kulutusyhteiskunta. Teknologian kehitys mahdollisti sen, että tuotanto tehostui ja tehostui, kunnes 1800-luvun lopulla se saavutti sellaisen tason, joka todella mahdollisti massatuotannon. Tuotantomäärät, jotka olivat aiemmin olleet täysin mahdottomiakaan kuvitella. Kun tämä tuotannon kasvu toisaalta vaikutti siihen, että hyödykkeiden hinnat laskivat ja tämä yhdistyi siihen, että työläisten palkkataso hiljakseen nousi, niin tämä todella alkoi nostamaan ihmisten elintasoa. Huomioarvoista on se, että 1700-luvun lopulta 1800-luvun lähelle 1800-luvun puolta väliä työväestön palkkataso ei juuri noussut. Kuitenkin tämä kehitys muuttuu ja myös palkat alkavat nousta. Toisaalta kaupunkistuminen ruokki ennestään tällaista tilannetta, sillä kaupunkiväestö ei enää entisen tapaan tuottanut tavaroita itse, vaan heidän oli ostettava tavarat kaupoista. Toisin sanoen myös kysyntä kasvoi, joka entisestään ruokki tätä kulutusyhteiskunnan kehittymistä. Toisaalta työväestö, jolle teollisuustyössä oli syntynyt selkeä jako vapaa-ajan, ja työajan välille myöskin halusi käyttää vapaa-aikansa niin että tavalla, joka oli jotain muuta kuin vain tavaroiden tuottamista myöskin itsellensä. Kaupungistuminen siis ruokki tällaista kehitystä, loi kulutusyhteiskunnan pohjaa. Ja se, mitä tarkalleen ottaen kulutusyhteiskunta tarkoitetaan juuri tällaista modernia yhteiskuntaa, josta lähes koko väestö tai niin ainakin suvaltava enemmistö siitä elättää itsensä työllä, saa tästä menetetystä vapaa-ajasta korvauksen palkkana ja palkalla hankkii tarvitsemansa asiat. Ei pelkästään tavaroita, ei pelkästään välttämättömyyksiä, vaan myöskin sellaisia asioita, mitä voidaan kutsua jopa ylellisyydeksi, ja myöskin kuluttaa palveluita. Perinteisessä yhteiskunnassahan väestön pääosa on elänyt enemmän tai vähemmän omavaraisesti maatalouden parissa. Kulutusyhteiskunta on puolestaan sellainen, jossa tyypillisen ihmisen elämä, niin sen materiaaliset tarpeet tyydytetään sillä rahalla, mitä ihminen hankkii tekemällä töitä. Varsinainen sarjatuotanto käynnistyi ensin aseteollisuudessa, jossa valmista osista kokoonpantiin tehokkaasti suuria määriä aseita. Liukuhihnat puolesta otettiin käyttöön ensimmäisenä teurastamoissa, koska kaupungit tarvitsivat aiempaa nähden valtavan määrän elintarvikkeita. Voitte kuvitella, mitä esimerkiksi miljoona kaupunki Lontoo, minkälaista teurastamosta puhutaan, kun kylmäketjuja ei nykyisessä mielessä juurikaan ollut, joten eläimet oli tuotava lähelle kaupunkia, teurastettava siellä ja elintarvikkeet saatava sitten nopeasti ihmisten saataville. Tämä osalta edesauttoi tuotannon tehostumista. Mutta sellainen teollisen vallankumouksen ja siihen liittyvän massatuotannon symboliksi on aivan aiheesta noussut Fordin tehdas ja T-mallin Fordi. 1913 T-mallin Fordia alettiin tuottaa liukuhihnalla, jossa siis työläiset olivat liukuhihnan äärellä. Ajoneuvo tai työn alla oleva ajoneuvo aina siirtyi pykälään eteenpäin ja siinä yhdellä työpisteellä tehtiin ainoastaan yksi työvaihe. Tämä mullisti totaalisesti tuotannon autoteollisuuden ja teollisuuden pitkällä aikavälillä muutenkin. Liukuhihnatyö oli toki yksinkertaista suorittavaa saman työtehtävän toistamista ja sinänsä tylsää, mutta tuotannon näkökulmasta se oli valtava edistysaskel. Autojen hinta romahti ja siis T-mallin Fordista tuli ensimmäinen auto, joka oli niin edullinen, että se hankkiminen oli mahdollista keskiluokkaan kuuluvalle. Kulutusyhteiskuntaan siirtyminen aiheutti koko joukon laajoja muutoksia. Edullisia tasalaatuisia tuotteita oli koko ajan saatavilla. Massatuotanto mahdollisti siis myös sen, että tuotteita oli saatavilla aiempaa nähden paljon enemmän. Ja myöskin uudenlaisia tuotteita kehittyvä teknologia myöskin kannusti siihen, että koetettiin kehittää uusia asioita, joita tuotannon ihmiset halusivat. Toisaalta tällainen tuotanto vaati valtavia määriä raaka-aineita ja energiaa aiempaan nähden. Näiden toimittaminen tehtaalle, myös tavaroiden toimittaminen tehtaalta kuluttajille, tarkoitti sitä, että logistiikka oli panostettava. Tieverkostoja kehitettiin. Aikakausi oli myöskin aikakautta, jolloin rautatiet levisivät uusille alueille. Teitä rakennettiin, kanavajärjestelmiä paranneltiin ja
Monella tavalla talous alkoi toden teolla globaalisoitumaan. Työn tuottavuus kasvoi voimakkaasti ja tässä tilanteessa myös palkat nousi, mikä ruokki entisestä elintason nousua. Toisaalta tehostuva työ ja toisaalta se, että työntekijän optimi tuotoksen näkökulmasta liian pitkä työpäivä on haitallinen ja jopa vaarallinen, osaltaan johti yhdessä järjestäytymisen kanssa, siis työväestö järjestäytyi samoihin aikoihin ajamaan etuansa työväenliikkeen muodossa, niin johti myöskin siihen, että työaika lyheni. Henry Fordin autotehdas oli tässäkin edelläkävijä. Siellä siirryttiin 8 tunnin työpäivään ja palkat nostettiin $5 päivältä, mikä lähes kaksinkertaisesti palkat. Mutta yleisestikin tässä tuotannon tehostumisessa, kulutusyhteiskunnan syntymisessä, tässä vaiheessa myös tavallisen väestön elintaso alkoi nousta ja toiselta keskiluokalle tuli mahdollisesti hankkia asioita, jotka aikaisemmin olivat olleet ainoastaan yläluokan saatavilla. Toisaalta kehitykseen liittyy myös haasteita, valtioiden välinen riippuvuus, riippuvuus kauppaverkostojen toiminnasta ja muista vahvistui. Toisaalta tällä oli pitkällä aikavälillä myöskin esimerkiksi sotia hillitsevä vaikutus, mutta taloudellisessa mielessä tämä riippuvuus tarkoitti sitä, että vaikeudet yhdellä alueella, tärkeällä markkina-alueella tai vaikkapa raaka-aineen tuotantoalueella heijastuivat sitten aiempaa laajemmille. Toisaalta modernin markkinatalouden syntymisen myötä syntyi myös talousjärjestelmässä nykyisen kaltaisista suhdannevaihteluista tuli todellisuutta. 1920-30-lukujen välissä tapahtui talousromahdus, puhutaan niin sanotusta suuresta lamasta. Sen vaikutukset olivat todella dramaattisia. Se katkaisi pitkään jatkuneen nousukauden, 20-luvusta puhuttiinkin tällaisena iloisena 20-lukuna, ja toisaalta tämä lama, joka johti ennennäkemättömän massatyöttömyyteen, sen sosiaaliset seuraukset olivat raskaita. Nimittäin kaupunkien työväestö oli riippuvasta siitä, että palkka tuli. Nykyisen kaltaista sosiaaliturvajärjestelmää ei ollut. Toki sellaista ruvettiin rakentamaan hiljaksensa, kun pakkotilanteen eteessä oltiin, niin tämä sosiaaliset seuraukset oli hyvin raskaita. Edelleen elettiin yhteiskunnissa, jossa perheet olivat lähes aina riippuvaisia mieselättäjästä, ja jos mieheltä lähti työt, niin se tarkoitti kokonaisen perheen toimeentulon vaarantumista. Ja niin tämä ensimmäinen suuri lama aiheuttikin sellaisen shokin, jossa sitten haettiin erilaisia vastauksia siihen, miten tällaisen modernin kulutusyhteiskunnan ja markkinatalouden hyödyt ja haitat on yhteen sovitettavissa, kuinka hyötyjä voidaan maksimoida ja haittoja minimoida. Se esimerkiksi vaikutti osaltaan siihen, että seuraavina vuosikymmeninä alettiin rakentamaan tällaista niin sanottua hyvinvointivaltiota. Toisaalta tämä markkinatalousjärjestelmän kriisi 20-30-luvun lamaa, se vahvisti Euroopassa erilaisia ääriliikkeitä. Osaltaan vaikutti Saksassa esimerkiksi natsien valtaan nousu ja niin edelleen. Mutta suhdanneiden vaihteluista tuli pysyvä osa markkinatalousjärjestelmää, enemmänkin ominaisuus kuin vika. Toisaalta sitten tätä samaa kehitystä, siis talouskasvua ja kulutusyhteiskunnan vahvistumista, yleistä vaurastumista, ruokki myöskin se, että väestön kasvu jatkui voimakkaana 1900-luvun puolelle saakka, vaikka kaikkein nopein kasvuvaihe olikin 1800-luku. Teknologia kehittyi yhä nopeammin ja nopeammin, mikä taas nosti työn tuottavuutta. Työn tuottavuuden nousu taas sitten tarkoitti enemmän ja halvempia hyödykkeitä ihmisille ja kierre kohti entistä vauraampaa ja rikkaampaa yhteiskuntaa oli sitten siinä. Mutta näin syntyi 1800-luvun lopulla saavutetun teknologisen tason ja seuraavien vuosikymmenien myötä nykyisen kaltainen kulutusyhteiskunta, jossa me, jotka elämme, hyvin harvoin meistä tuottaa juuri mitään itsellensä omaan käyttöön, vaan luovutamme vapaa-aikamme, saamme siitä ja osaamisestamme korvauksen palkkana ja hankimme tavarat, hankimme palvelut ja kaiken välttämättömän, mutta myös sen luksuksen näillä ansioilla.